tämmöisen jälkeen. Lista 109 meinaa tullaan kohtaan. Hänen verbal disco machine on substitution, eli seuraavaksi hänen chillä. Energy. Halo? Moi kulta. Moi. Tiedätkö, kun mä olisin halunnut vielä keskustella siitä meidän kommunikaation puutteesta? Ai mistä? No siitä, kun mä kysyin sulta, että mitä mieltä sä olit niistä keittiöverhoista. Joo. Ja sanoit joo. Joo. Muistat sä? Joo, muistan. Pystyt sä nyt puhumaan? Joo. Missä sä oot? Mä oon työmaalla, piikkaamassa, mutta kyllä mä pystyn jo. No ihanat. KM Teltor VS Alert FP kunnon suojaimilla. Puhut puheluita nelosessa.